Moi kaikki ihmiset, tänään olette eksynyt siellä YouTube-syövereissä sellaiselle kanavalle kuin Pelipoika. Mä tein jo yhden videon, siis se on mun eka tällä hetkellä. Tässä mä pelaan spelunkia. Mä oon vähän kipeä, niin mulla on vähän nuhaa. Tää video täällä on niinku tutoriaali. Mä näytän miten saada salainen reitti. Teidän pitää mennä viidakkoon. Nyt sitten välillä viidakossa tulee sellainen hautausmaapaikka. Ne, jotka pelaa spelunkia, saattaa tietääkin. Mut nyt ei tullut. Te rämpäätte. Nyt ehkä jollain tavalla kuolette. Tolleen. Mä kuolen. Sitten mä syn uudelleen. Ja sitten ootan, että tää menisi tällaiseen. Siis siihen hautausmaapaikkaan. Mä nyt skippaan siihen kohtaan, että mä pääsen hautausmaapaikkaan. No niin, moi siis ihmiset nyt. Älkää ihmetelkö, jos mä vaihan tyyppiä. Tällainen siis on se hautausmaapaikka. Täällä on vähän tällaista sumeita ja sitten täällä on hautoja. Älkää ihmetelkö, jos mä vaihan tyyppiä. Mä vaihan tyyppiä sen takia. Eiku siis te ette nähnyt mun tyypin vaihtoa, koska mä leikkasin siitä pois. Eli siis kun te löydätte tällaisen haudan, missä on kruunu, räjäytätte sen silleen, että päästetään luurallon luo. Pistätte pommin luurallon kohdalle. Sitten siihen tulee ovi. Mette sinne oveen. Sitten pääsette paikkaan, joka on tällainen. Kun te menette tänne, niin täällä tulee, näette kohta, oikeesti, tää on täynnä liikaa monstereita, niin, ihan se. Täällä näkyy tuollainen hauta, mikä on tuolla alhaalla. Tuolla siis kaukana, takana. Mä laitan siihen videoon jonkun merkki, että se näkyy tää tässä. Te pääsette tästä sen luokse. Kun te lyötte sitä, sieltä tuli mulla tollanen. Normaalisti sieltä tulisi tyyppi, joka on samannäköinen mikä mä nyt on. Tää joka pomppii tässä. Niin tän näköisen tyypin sieltä sais ja sitten pystytte olemaan tää. Vaihoin sen tyypin sen takia, että näkisitte millainen sieltä tulee. Sitten pääsette mennä tähän linnaan. Jos te olette vaikka räättäneet jonkun reitin. Voi. Ja mä kuolin ja se on kyllä aika ärsyttävä juttu. Mitä? Tällainen tää sit oli. Ei oikein mitään muuta. Moi moi!